Tervehdys taas teille kaikille. Tänään meillä olisi taas vuorossa yleisön pyynnöstä lisää kommentaarumeihemiä. Tänään me tutkaillaan YouTube Janin elämää ja seikkailuja. Moro moro sullekin. Kyseessähän on siis aika huonosti tunnettu rappiotubettaja Suomesta. Ja kuten ennenkin, mä toivon, että kukaan ei nyt tästä videosta mene kirjoittelemaan ilkeitä kommentteja Janin kanavalle. Vaikka Jani suuttuukin helposti, niin tämä video on vain komediaa. Voi haistakkaa vittu! Okei. YouTube Jani on Haapavedeltä kotoisin oleva striimaaja, joka elelee mukavasti hikikomerossaan Kelan maksamilla rahoilla. Kuten kaikilla oikeilla massimiehillä, Janin päivät kuluvat olutta nauttiessa ja uhkapelejä sekä Battlefield 4 ja CSGOta pelaillessa. Jani tunnetaan myös nimellä Kanajani, koska hän erehtyy kerran sanomaan striimissä, että kyllä kanaa voi syödä myös raakana. Ei oo raakaa. Janin kenties hieman tuhdista olemuksesta huolimatta, hän käy usein salilla ja onkin aikamoinen lihaskimppu. Jani vääntäisi varmasti kaikki vihaajat solmuun, jos he uskaltaisivat tulla oikeassa elämässä tuilemaan. Janilla on myös jostain ihan ihme syystä tapana nukkua livestriimi päällä. Jani saa tunnetusti paljon huomiota nuorilta ja kauniilta naisilta. Tuossa salilla on hyvänäköisiä perseitä. Kun pyörittää. Sillä välin kun jonnet vittuilevat, Jani vain nauraa. Janin testosteronitasoista kertoo jo se, että sohvatkin pettävät hänen massiivisten kivestensä alla. Myös tuolit saavat Janin isojen kivesten alla kyytiä. Toivotaan, että tää nyt ei ole mennyt vielä yli. Okei, jatketaan. Valitettavasti YouTube Janin chatissa ei oikein osata arvostaa mua. Olenko minä muka feikki? Olenko minä feikki, Jusu? Mitä helvettiä? En oo fake. Deep analyysi, okay. Jusu on jotain 15. Täällä meitsi, feikki Jusu täällä näin vaan kattelee YouTube Janin striimiä. Tulkaa kaikki YouTube Janin striimiin. Niilosurffari, mikä vittu niilosurffari? Mikä vittu on niilosurffari? Itsehän tapasin Janin aikanaan vain selailemalla erilaisia livestriimejä YouTubessa. Jani antoi mulle jopa chattiinsa moderaattorit, ja mäkin sitten annoin Janille omassa striimissä modet ihan vaan, että se on helpompi erottaa chatista sinisen nimen vuoksi, ja sitten näkee heti, onko feikki Jani kyseessä. No, siinä sitten kuitenkin kävi niin, että Jani bännäsi humalassa useita käyttäjiä mun chatista, jotka ei oikeastaan tehnyt mitään väärää. Onneksi Jani kuitenkin myöhemmin pyysi minulta anteeksi, ja olemme nykyään sujut sen osalta. Ja toivotaan, että tää video ei mennyt liian pitkälle. Jani toivottavasti päästää mut vielä joskus kuvaamaan kahvilla YouTube Janin kanssa. Pistäkääs pojat se kanava tilaukseen, jättäkää like videolle ja me todennäköisesti tavataan taas huomenna.